Moi! Mä näytän tässä nyt ABC-latauksella, miten voidaan tarkistaa Kempoverin näytöltä, mitä sä lataat ja mikä rajoittaa latausta ja miten se lataus on mennyt. Eli tästä sä pääset painamaan tänne latausnäyttöön, josta me nähdään, että auto rajoittaa. Ja sitten kun me painetaan tuosta akun kuvasta, niin me päästään kattoon tätä käyrää. Ja täältä käyrästä ylälaidassa niin lukee nyt, että 5 minuuttia on auto rajoittanut. Painetaan tosta ykkösestä, niin me nähdään, että siinä on tullut laturin maksimi. Ja tuolla alussa on minuutin ajan auto rajoittanut. Eli täältä pääsee katsomaan, mitä milläkin aikajaksolla on tapahtunut. Ja jos haluaa ottaa kuvan ja kysyä, että miksi näin, niin kannattaa aina laittaa se siihen hetkeen, mistä se kuva ja kysymys on, niin silloin siihen saa selkeämmän vastauksen täällä verkossa.